Eli tähän alkuun, että kerro kuka olet ja missä olet töissä? Mä oon Yli-Hukkalan Marja-Leena ja oon täällä Myllypuistokodissa. Tää on Seinäjoen kaupungin tehostetun asumispalveluyksikkö. Minkälainen on työhistoria? Mä oon 37 vuotta sitten valmistunut sairaanhoitajaksi ja olin 25 vuotta terveyskeskuksessa sairaanhoitajana, tein kolmivuorotyötä. Ja sitten 2006 vuonna olen mennyt osastohoitajaksi tuohon Myllyrantaan ja sitten 2009 vuonna tullut perustamaan tätä Myllypuistokotia ja sitten sain jäädä tänne töihin ja tämä on mun unelmatyö. Sitten minkälaisella koulutuksella olet päässyt tänne töihin? Lukio- ja sairaanhoitajatutkinto ja sitten semmoisia yksittäisiä johtamistaidon kursseja. Sitten mikä on sun työtoimenkuva? Mä toimin esimiehenä 21 hoitajalle ja palvelukeskushuoltajana. Autan heitä tekemään työvuorolistat, he saa itse niitä suunnitella, mä vaan ne kokoan. Hommaan sijaisia, rekrytointi. Sitten huolehtia siitä, että hoitajilla on mahdollisimman hyvä tehdä töitä. Mahdollistaa heille kaiken sen arjen, että on riittävän hyvät työvälineet ja työilmapiiri pysyy hyvänä ja kaikin puolin huolehtia siitä arjesta, että heillä on mahdollisimman hyvin asiat ja sitten tarvittaessa on mukana tuossa ihan perushoitotyössä. Miksi olet halunnut töihin tänne? Mä olin tosi hyvässä työpaikassa Myllyrannassa silloin, josta mua kysyttiin, että tulisinko mä käynnistämään tätä. Ja sain semmoisen mahdollisuuden, jota ajattelin, että sitä ei tule koskaan toisten elämässä, että on uusi rakennus. Ja sain itse valita tänne henkilökunnan ja sitten me saatiin hoitajien kanssa päättää, että mitä me täällä tehdään. Eli miten me hoidetaan vanhuksia ja me saatiin luoda niin kuin itse se hoitoideologia ja sitten toteuttaa sitä tässä. Mistä asioista pidät eniten työssäsi? Siitä monimuotoisuudesta ja itsemääräämisoikeudesta, että mä saan päättää. Mulla ei ole semmoisia pakollisia tiettyjä asioita kuin joku työvuorolistojen lähetykset palkkatoimistoon ja työvuorolistojen kokoaminen ja sijaisten hommaamiset ja työsopimukset. Ne on pakolliset tiettynä aikana. Mutta muuten niin mä saan aika hyvin säädellä sen päivän työn, että jos mä oikein tympäsee tuossa paperityöt, niin mä voin lähteä tuonne osastolle ja mummojen ja pappojen kanssa siellä laulaa, soittaa heille pianoa, lähteä ulos ja tehdä ihan sitä arjen työtä. Eli semmoista monimuotoista. Monimuotoista ja saa itse säädellä. Joo. Minkälaiset arvot ohjaavat työtäsi? Tärkein on se, että tiedostaa se meidän hoitajien tärkein tehtävä. Eli meidän pitää tehdä vanhusten elämästä elämisen arvoinen. Kunnioittaa heitä, vaikka meillä on täällä muistisairaita vanhuksia, niin heillä pitää olla itsemääräämisoikeus ja kunnioittaa, että he saa itse päättää asioistaan ja kaikki on niin kuin yksilöitä ja ei saa mitenkään valikoida työtänsä. Ja tietenkin se semmoinen empaattinen yhteistyö kaikkien kanssa. Minkä tyylisiä ongelmia ratkaiset työssäsi? No tietysti ihmissuhdeongelmia aina joskus tulee. Suurin osa työntekijöistä on naisia, niin silloin vähän aina tahtoo tulla jotain sanomista. Mutta meillä on semmoinen periaate, että me joka viikko kokoonnutaan kaikki työvuorossa olevat joka tiistai ja jutellaan asioista, että ne ei pääse paisumaan kauhean isoiksi ne ongelmat. Joo. Jutellaan yhteisistä, liittyy ne työhön, vapaa-aikaan, hankintoihin, mihin tahansa, niin niistä jutellaan heti. Keneltä sinä esimiehenä saat tukea työhösi? Lähinnä omalta esimieheltä. Hänen kanssa voi puhua kyllä ihan kaikesta ja ehdottaa mitä hullumpia asioita hän yleensä antaa luvan tehdä ja toteuttaa. Ja hän sallii semmoisen luovuuden ja vapaan toiminnan, niin se tekee työstä myös mukavaa. Tietenkin, jos mulla tässä arjessa on joku semmoinen suru ja murhe, niin kyllä mä voin täällä hoitajien kanssa jutella niistä asioista. Että meillä on aika avoin ja semmoinen vapaa, salliva ilmapiiri. Mainitse muutamia onnistumisen kokemuksia omassa työssäsi. Onnistumisen kokemuksia. No semmoinen iso on tietysti se, että on onnistunut valittamaan niin fantastisen henkilökunnan, mitä mulla on täällä. Mutta ihan tässä sitten arjessa onnistumisia, niin ne on ihania hetkiä, kun tuolla jonkun asukkaan kanssa, muistisairaan mummon tai papan kanssa juttelee ja touhaa, auttaa häntä ja hän on siistinä, hänen on hyvä olla ja saa hyvän ruoan ja häneltä saa kiitoksen, niin se semmoinen tyytyväisyys siinä arjessa, niin se on tietysti kiva.
Ja tosi usein koen sen ihanana hetkenä, kun hoitajat lähtee 3 töistä ja mä istun täällä huoneessa, niin mä kuulen, kun he huikkaa tuossa ovella toisilleen, että kiitos tästä päivästä. Niin tulee semmoinen fiilis, että voi jes, me ollaan onnistuttu hyvin. Minkälaiset ominaisuudet olisivat hyödyksi, jos hakee töitä täältä? Pitää olla empaattinen tyyppi. Pärjää vanhusten kanssa, muistisairaiden kanssa. Pitkä pinna, koska muistisairas toistaa samaa asiaa monesti päivässä. Tietysti semmoinen, että sopeutuu hyvin työyhteisöön. Yleensä pärjää ihmisten kanssa ja jonkinnäköistä hoidollista koulutusta. Minkälainen on esimiehen paineensietokyky? Mulla on se etu, että mä oon jo niin vanha, mä oon 36 vuotta yli tehnyt hoitotyötä, niin mä en aivan pienestä hetkahda ja on paljon asioita, mitä jo uskaltaa antaa mennä tästä näin, että ihan kaikkeen ei kannata puuttua ja tarttua ja sekaantua. Sillä lailla, että koskaan ei voi päivänsä suunnitella etukäteen, että nyt mä teen tänään sen ja sen. Ei taatusti toteudu. Puhelin soi, väkeä käy, pitää hommata sijaisia. Saattaa olla joku akuutti tilanne tuolla osastolla asukkaalla, on kaatunut tai joku sairaus tullut ja pitää mennä sinne apuun. Ja ne on vaihtelevia, että asiat tahtoo jäädä aina kesken ja sitten pitää osata vain seuraavana päivänä jatkaa. Minkälainen on omasta mielestäsi hyvä esimies? Esimiehen pitää tietää, mitä alaiset tekee, mitä heille kuuluu, miten se arki oikeasti sujuu. Pitää tosi paljon kuunnella, eikä saa aivan kaikkeen puuttua, mutta ongelmat pitää ottaa heti kyllä ratkottavaksi. Ei saa olla liian kaveri alaistensa kanssa, mutta sopivasti pitää olla siinä mukana siinä porukassa. Enkä koe, että oikein jonkun kanssa ystävystyä hyvin, niin ei sekään olisi hyvä välttämättä, ettei tule sitten semmoista kateutta. Hyvä esimies kuuntelee, pitää olla isot korvat ja isot silmät, pitää nähdä paljon ja jaksaa kuunnella. Ja tietysti pitää olla tietotaitoakin sekä vanhuksista että sitten sitä esimiestyöstä. Että mä koin itse vahvuutena sen, että mulla on niin pitkä työkokemus. Jos et tekisi tätä työtä, niin mitä työt tekisit? Ehkä se voisi olla joku puutarhaan liittyvä homma. Puutarhasuunnittelija ja toteuttaja. Kuulostaa ihan hyvältä. No, kiitos tästä haastattelusta. Kiitoksia.